Kapenit Supermarket. Täällä on metaksa ihan aitoa. Siinä on halvin kali. Mikä on? Mikä hemmetti siinä on? Siis on vesimeloni. Very big. Kato kuinka isoja täällä on. Oho. Täällä on joku ihme hedelmä, mitä mä leikin. Kato, mitäköhän nämä on? Onko nämä päärynöitä vai? Tuossa on noita pähkinöitä. Mikä tuo? Kastanit. Aika halva. Ihmeellisiä sieniä.
miten nämä on, miten voi olla näin pieniä salattipusseja? Se on kerralla. Ei, kun tavataan nyt tämmösiä tota... Joo, se ei sekoita. Rusinoita ja pähkinöitä tota... Saadaan salattia. Kato, tälleen pitäis laittaa vihannekset järjestykseen. Täällä varmaan. Katsellaan, mitä täällä. Täällähän vaikka mitään. Kato, täällä on tota... Täällä on tota hammasta. Mikä on tota... Missä on roleja? Kus. Juu. Tuoma ostaa kyllä se halppa. 5.40. Mutta meillä on 6.66. Joo. 2. Niin. Mennään katsomaan. Katsotaan tänne. Täällä on jotain kuppeja. Tämä onkin hyvä tota... Hyvä supermarketti. Oho! Nyt löytyy isoja kuppeja. Täällä on hienoja kuppeja. 20%. Täällä vaikka on mitään. No. Täällähän tota sandaaleita ja crocseja tota. No sukelluskengät. Tää on aika iso pyyhä. Kympin pyyhä. Se on iso. 170 senttiä. Täällä on sitten niitä uimapotilla.
Oho. Kato taas tota. Haluatko tota pinkin vai keltaisen? Lapsi pääsee tonne. Se ei oo kalliimpi. Turisti. Lehmäjuustoa.